bastard. Saskamma jo. Kaiken tämän jälkeen ei kannata. Ei, katso mitä teit näille ikivanhoille raunioille. Pilki sille paskaa. Kolibaban sinetti. Haisee paskalle. Käytä kolliasi. Sumopainia skorpioneja. Olemme Turussa. Yes. Varina. Tämä haiskahtaa paskahtaa. Ilmeisesti hän ei pysty hallitsemaan edes omia pierujaan. Hyvänen mitä vittu? Crazy Bruce's Liquors, we've got the bargains for you. Woo, woo, woo! Mitä vittua? Mitä vittua? Onko tämä joku juoni? Minulla oli suuri punainen elefantti. Teidän mielestä olen hullu vai? Hänellä on rajaton taikakalu. Oletko varma? No perse. Elefantteakin enemmän vihaan juuri rottia. Odottakaas, kun ne vanhat seuran taatelit kuulevat tästä. Ei lau. Persessä. Hyvät naarat ja herset, minulla on kerska. Olen iloinen voidessani ilmoittaa tänä vuonna, että kaikki tämän maan kansalaiset on varina. Mitä sinä touhuat? Herra,
heittäkää tämä lurjus vankilaan! Odota, älä tee tätä! Olet ihan väärässä! Tällainen vallanpito ei kestä kauan! Jumping! Säärystin kokoelmanne! Rorsas! Voi vittujen kevät sentään, ei! Se, joka sanoi Sonia, oli kyllä varsinainen maivo. Toivon sinä muuttamaan sijaan jaksikin. Toivovio. Ja nyt henki. Haluan. Hiljaa. Toivon, että heität hänet. Ei. Toivon, että minä...